No niin, tervetuloa olen Puma Pro Video pariin. Ja tänään me kuvataan meidän 3 päivää. Kaikki laskettelut ja 3 päivän My Day käytännössä. Elikkä nähdään ylhäällä. Kello 11.37. Ei lähtikäyntiä kello 11.37. Let's get it. No niin, elikkä me ollaan nyt laskettu joku 1,5 tuntia. Ja meidän kännykästä loppuu koko ajan. Kännykän jäätyy koko ajan, ei pysty kuvata. Joten olemme pahoilla myös, ei tänään tule hirveästi täältä laskettelemästä kontenttia, mutta yritämme parhaamme. Kyllä. Tässä on vähän päivittelmää. Tässä päivittelmää, kun syödään vähän ruoka montakin. Tänä ruoka-arvostelu. Ruoka-arvostelu, eli... Ensin ranskalaiset. Ranskalaiset. Pelkällä ranskalaiset. 2/5 Maistapa pelkällä, miltä se maistuu. Sitten tällä. Me ollaan Hesessä ja se hauvaa näitä ruokaa. Sä huurit ihan täysin täällä. Hyi vittu, miten paskaa ruokaa. Sä et voi olla tolleen. Ii, siinä ei näy sitä seksikästä sisältöä. Näytä se uudelleen. Hyvä. Okei. Menotkaa. Täällä pitää sit vähän pätskitellä aika paljonkin itse asiassa. En ole vielä tietoa. Tää kuulosti ihan vittuun tyhmältä. Tätä pitää vähän pätskitellä. Oit sä punaista sun peen? Mä tiedän siis. Mulla on ihan vähän syöty. Otettiin vaan lisät. Vielä 3 vegehampurilasta lisää. Mä aukas. Kello on 21.15. Katsomme hetken puhelinta. Alamme kohta nukkumaan. Alamme nyt nukkumaan. Olemme väsyneet. Väylätä. Nukkumatti lasten. No niin, day 2 alkaa. Let's get it. Vittu, miten tää toimii? No niin, tää vähän juoda vähän kakaa. Koska tota vähän salaa pitää niin. Niin kerro mitäs toi lasku meni sun omasta mielestä viimeksi. Jos te näitte, niin oi veti kunnon pannut ja alkoi itkeä ja... Niin, aloin noin kohdalla. Miksi? Voi veti niin kovat pannut, mä vaan näin se katu selältä siihen tokana sieltä. Ja minä oon Petri Nygård. Mä eksyin, mä lähdin takaspäin tänne. Nyt mä en löydä niitä, ne on lähtenyt takas jonnekin GG-chattiin. Love you. Ota oivan korvaa. Otta. On se tullut, jos on edelleenkään. Meillä on nyt ruokani. Nähdään siinä. Nukkumatti lasten. Day 3. Mennään joukkoa. Aivan tässä päivässä on puolta täällä, nyt mennään väkeen, nähdään siellä.
Kattokaa, minä oiva! Normaalit ihmiset. Koko normi kaata. Kermalahda. Tänä. Mitkä nämä on? Mikä toi on? Mikä tämä on? Mikä toi on? Vittu äijä. Ensin day kolmonen. Heinonen lähti, kun sitä sattui niin paljon monot. Mä heti niin... laudat. Mä odotan nyt laudat. Heinonen ei oo tää, mut me tullaan kohta sinne. Tässä kohtaa lopetimme videon kuvaamisen, koska otimme lumilaa, että kaikki meni päin viittoon. Noniin, tää video ja... Jätän pieni jällekeli. Tää on tämmönen pieni jällekeli, jos tää tyyppi... Teille karkuun kotiin, itteni vastaan, haluan sotii. Sä oot ihan spurra. Eli jos erilainen, eli sannalainen, voittaa tää talentti, eli meidän idoli voittaa tää koko talentti. Minä ja Olli. Vedetään hiukset siiliksi. Ja oiva. Ja oiva. En. Joo. En vedä. En vedä. Se on vaan teidän juttu. Okei. Me vedetään siiliksi. Joo, nähdään ensi videossa. Kaikki äänestää sitä. Nähdään ensi videossa. Se on siihasti. Mahamakkarat.